Tervehdys. Eli tänään muutama sana näistä kauppasodista ja Suomesta. Eli nämä kauppasodat ovat nyt nousseet viime päivinä isosti tapetille, kun Trump valittiin uudelleen Yhdysvaltain presidentiksi ja hänen ohjelmaansa sisältyy nämä tariffit, joita hän asettaa niille Yhdysvaltojen kauppakumppaneille, joiden kanssa Yhdysvalloilla on isot kauppavajeet ja joiden hän kokee hyväksikäyttävän Yhdysvaltoja. Trump haluaa tähän tilanteeseen muutosta ja hän on käyttänyt hyvin kovaakin kieltä esimerkiksi Kanadaa vastaan. Eli hän on sanonut, että Kanadan pitäisi liittyä Yhdysvaltain osavaltioksi tai Trump asettaa sille kovat tullit ja haluaa vahingoittaa Kanadaa taloudellisesti. Ja että jos se liittyisi Yhdysvaltoihin, niin näitä tariffeja ei tietenkään asetettaisi ja Kanada voisi nauttia siitä, että se on Yhdysvaltojen suojeluksessa ja niin edelleen. Ja tämä Trumpin ikään kuin Kanadan kovistelu on otettu täällä pöyristyneenä vastaan täällä Euroopan unionissa, mikä on merkki siitä, että miten valtavaa kaksinaismoralismia täällä esiintyy, koska oikeastaan tämä Trumpin kovistelu tällä kaupallisella voimalla, jolla se on ikään kuin yrittänyt ajaa Kanadaa luopumaan suvereniteetistaan Yhdysvaltain hyväksi, niin se on nimenomaan kopio siitä politiikasta, mitä Euroopan unioni harjoittaa Euroopassa. Eli Euroopan unionin koko ideahan on se, että se haluaa liittää muita maita tai haluaa liittää maita itseensä Brysselin vallan alle. Se väittää olevansa vapaakauppaprojekti, mutta todellisuudessa se haluaa näiltä mailta käytännössä näiden maiden avaimet, eli se haluaa päättää niiden lainsäädännöstä, ulkopolitiikasta, kauppapolitiikasta, ulko- ja turvallisuuspolitiikasta ja niin edelleen. Se haluaa ottaa niiltä valuutan pois, eli Euroopan unioni on nimenomaan tällainen kovistelija, joka yrittää ensin hyvällä saada Euroopan maita luopumaan suvereniteetistaan huijaamalla niitä, kuten Suomekin huijattiin, että tässä olisi kysymys jostain vapaakauppaprojektista. Jos se saa maat näin itsensä liittymään, niin se ajattelee, että hyvä, mutta jos se ei onnistu muuten, niin silloin se käyttää juuri tällaista samantapaista tyyliä, mikä Trumpilla oli, eli että se kertoo sellaiselle maalle, että me vaikeutamme sinun kaupankäyntiäsi, meillä on iso liuta näitä jäsenmaita ja sinun kaupankäyntisi täällä Euroopassa tulee olemaan hyvin vaikeaa, jos et sinä suostu alistumaan siihen, että Bryssel voi päättää sinun asioistasi. Ja tämä sama pätee myös siihen, että jos joku yrittää ulos Euroopan unionista, kuten esimerkiksi Iso-Britannia lähti jo, niin Euroopan unioni ei halua tehdä sitä Iso-Britannialle helpoksi, vaan mahdollisimman vaikeaksi. Se haluaa vaikeuttaa Iso-Britannian kaupankäyntiä, koska Iso-Britannia ei halusi olla itsenäinen ja suvereeni valtio, mikä päättää itse omista asioistaan. Ja mitä tämä tarkoittaa Suomen kohdalla on se, että kun me olemme mukana tällaisessa projektissa kuin Euroopan unioni, joka todellisuudessa ei ole vapaakauppaprojekti, vaan se on suurvaltaprojekti, jossa vapaakauppaa käytetään ikään kuin tällaisena syöttinä näille maille, niin niille maille, jotka siihen liittyvät, niin se tarkoittaa sitä, että meidän todennäköisyytemme joutua mukaan kauppasotiin on valtavasti isompi kuin se, jos me olisimme itsenäinen ja puolueeton valtio, joka pystyisi itse päättämään ulkopolitiikasta ja kauppapolitiikasta ja niin edelleen. Eli Euroopan unioni, koska se on tällainen suurvaltaprojekti, niin sen osana Suomi joutuu mukaan näihin suurvaltakonflikteihin. Ja Suomi on jo ollut Euroopan unionin osana yli 10 vuotta mukana suurvaltakonfliktissa, kauppasodassa Venäjää vastaan. Ja tämä kauppasota on ollut Suomelle, totta kai Suomen taloudelle, hyvin tuhoisa, koska Venäjä on ollut perinteisesti Suomelle hyvin tärkeä kauppakumppani. Ja nyt seuraavana listalla tässä kauppasodassa, johon EU tulee joutumaan, on Yhdysvallat. Kohta me olemme kauppasodassa todennäköisesti myös Yhdysvaltojen kanssa, Venäjän kanssa. On ollut isosti myös siitä puhetta, että Kiina ja
Euroopan unioni tulevat olemaan kauppasodassa. Eli siinä kohtaa Suomi olisi kaikkien merkittävien suurvaltojen kanssa kauppasodissa. Ja kun me näemme, missä tilassa meidän taloutemme on jo nyt, niin jokainen ymmärtää sen, että Suomen taloudella ei meillä ole minkäännäköisiä rahkeita käydä mitään taloussotia kenenkään kanssa. Jotkut sanovat, että koska maailman tilanne on tällainen, niin Suomelle on hyödyllistä, että me olemme osa tällaista isoa entiteettiä kuin Euroopan unioni. Mutta tilanne on se, että mehän näemme, että kun me olemme olleet osa tätä Euroopan unionia pitkän aikaa, niin meidän taloutemmehan on totaalisen huonossa tilassa ja meillä on yli 200 miljardia euroa velkaa ja tämä velkamäärä kasvaa koko ajan. Eli tämä Euroopan unionin jäsenyys ja se, että me olemme osa sitä, se on ensinnäkin aiheuttanut sen, että me olemme taloudellisesti äärimmäisen heikossa tilanteessa. Me olemme nyt jo olleet yli 10 vuotta kauppasodassa Venäjän kanssa. Seuraavana listalla on todennäköisesti Yhdysvallat, sitten Kiina ja Suomella ei ole mitään kantokykyä käydä näitä taloudellisia sotia kaikkien maailman suurvaltojen kanssa vain sen takia, että Bryssel haluaa rakentaa itsestään tällaista suurvaltaa ja kilpailla näiden suurvaltojen kanssa. Suomella tässä kamppailussa ei ole mitään voitettavaa. Suomen kansa on tässä suuri häviäjä ja se, että Suomen kansa on suuri häviäjä, se on todettavissa jo nyt, vaikka me olemme kauppasodassa olleet vasta Venäjän kanssa. Ja Yhdysvallat ja Kiina ovat vielä valtavasti suurempia kauppamahteja kuin Venäjä. Ja jos Suomi ajautuu tämän EUn kautta, mikä on hyvin todennäköistä, niin näihin kauppasotiin mukaan lähes koko maapalloa vastaan, niin jokainen ymmärtää sen, että meidän tulevaisuutemme ei näytä hyvältä, eikä meidän nykyisyytemmekään tällä hetkellä ole hyvä. Eli ainut tie välttää nämä kauppasodat on se, että me palaamme itsenäiseen Suomeen. Meillä on oltava oma ulkopolitiikka, oma kauppapolitiikka, jotta me voimme itse päättää, kenen kanssa me käymme kauppaa ja millä ehdoilla. Nyt me olemme tässä EU:ssa, vaikka väitetään, että se on vapaakauppaa, se on enemmänkin meille kauppavankila, jossa me emme pysty päättämään omista asioistamme itse ollenkaan. Meidän kauppakumppaneista ja kauppaehdoistamme päättää Euroopan unioni. Me joudumme käyttämään Euroopan unionin valuuttaa, joka on meidän taloudellemme äärimmäisen vahingollinen ja niin edelleen. Ja paras todiste siitä, että tämä systeemi on meille vahingollinen, on se, että katsokaa tätä maata, mitä tälle maalle on tapahtunut, kuinka paljon me otamme velkaa jatkuvasti ja niin edelleen. Eli tämä tilanne tulee vain entisestään pahenemaan dramaattisesti, jos me joudumme vielä mukaan kauppasotiin näitä maailman muita suuria kauppamahteja vastaan. Kiitos.